vaimonsa irti Kuivajärven kanssa tulemassa siihen ja lähtevät joukkoa pitämään. Ja sitten tullaan siinä irti. Jälkeen alkoi Jaama-kauppa käymään vahvalla. Sanna Hellekoski ajaa tuota uudempaa settiä. Hän on Jukan tytär. Kuulemma häntä vähän jännitti, kun 10 vuoteen tästä. Tuossa tulee Sanna nyt tuolla setillä. Uudistaa kaikista muidaan. Yeah.
sitten tavallaan näkyy sitten myös jotain, mitä on parannut. Tulee sitten tosiaan Tapio Myllyn.